5, 4, 3, 2, 1. Mene. Vasen täys. 8 alas. Oikea M. Pitkä. Aukee yli. 6. Vasen täys pitkä. Keskeltä yli. 2. Hypyltä oikea täys miinus pitkä. 6. Vasen täys pitkä. Kirraa ylhäältä M miinus. Älä karkaa. No, kirraa ylhäältä M miinus. Ja oikea M miinus alas. Oikea M miinus alas. Toistan oli oikea M miinus alas. 7. Vasen oikea sikaani. 8. Vasen täys miinus. 8. Hypyltä oikea täys. 101. Vasen täys lopussa yli. 2. Joo. Vasen täys. 101. Yli. Joo. 101 ylös. Oikea täys piru pitkä 2-osainen. 2 yli. Yli 2. Joo. 9. Joo. Alas. Vasen M miinus, sumppaa. Vasen M miinus, sumppu ja oikea täys lyhyt. 8 ylös, hyppy ja vasen täys, lopussa alas. 150. Oikea täys lyhyt, 2, vasen täys miinus, lopussa yli. 100. Oikea täys, 6 ylös. Oikea täys yli. 7. Oikea M hämää. Oikea M hämää. 180. Hyppy keskeltä 170. Oikea M 6. Vasen täys lyhyt 8. Vasen oikea sikaani ahdas. 180. Vasen täys lopussa yli. 2. Vasen täys yli. 8. Maali. 100. Oikea täys miinus.